Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tietysti Lonely Urbanics. Kuten varmaan osasta tästä aloituksesta jo päätelläkin, niin tänään me piipparoidaan. Ja me piipparoidaan tällä kertaa tänä jossain päin Alavutta ja meikäläiselle aivan uudella pellolla. Eli mä en oo tässä ikinä käynyt piipparoimassa ja yritin tuossa kanttoa sen verran vähän karttoja, vanhoja karttoja, että olisiko tässä ollut joskus vuonna miekka- ja kivitaloja tai jotain muita rakennuksia, mutta ei ainakaan kartoista sellaisia näkynyt. Mutta kuitenkin, täällä on varmaan tässäkin pellolla viljelty semmonen 200-300 vuotta, hyvä ettei enemmänkin, vähintään se 300 vuotta on viljelty, niin miksei tänne nyt jotain jo saattanut tipahtaakin, ja tässä on tätä aluetta kyllä aika lailla, että järkyttävän kokoinen peltoalue piipparoida niin kuin yhtäkkiä. Ei ainakaan päivästä tule käytyä läpi. Mutta se on kumminkin tuommoinen 1700-luku ollut vähän erilaista aikaa, että se on ollut vielä sitä aikaa, kun on saattanut joku jopa uhrata tämmöiselle, kun olikohan se nyt peltopentti. Eli kylvöjen alus on vähän nakeltu kolikoota peltoja. Siinä toivos ja luulos, että se toisi oikein kunnon saro. Se on sinänsä ollut, miettii ristiuskoa, niin se on sinänsä kätevä verrattuna näihin vanhoihin uskontoihin. Että sä oot joutunut silloin ennen ukapuka-aikaan, niin sä oot joutunut uhraamaan niin monelle eri tyypille, että oot saanut esimerkiksi viljankin kasvamaan. Että kaiken maailman sääjumalille ja pellon ja maa ja jumalille, niitä on ollut niin mahdoton läjä, että siinä on mennyt rahaa vaikka kuinka paljon ja sitten välttämättä satoa ei ole tullutkaan. Niin sen puolesta se on helppoa toi ristiusko, että siinä on yhdessä kaikki samat, että ei muuta kuin sitä samaa yhtä ja ainoa rukoilla ja sille ei tarvitse vissiin uhretakaan mitään. Mutta eikä sinä sen kummempia lätinöitä, että meikänään lähtee tästä piipparoimaan täysin ilman mitään toiveita löydöistä. Hevosen kenkä olisi ihan kiva löytää. Ja miksei se kolikkokin, mutta katsotaan nyt miten käy. Toivotaan, että nyt jotain löytyy. Jotain roskaa moskaa siinä oli. En rupee kaivamaan. Ainakaan vielä. Sitten jos ei nyt puoleen tuntiin mitään löydy, niin pitää... Oho! Siinä taitaa olla... Ensimmäinen löytö ja ihan pinnas. Piipparin mukaan se on aivan pinnas, niin katsotaan ettei se ole tuossa heti. Siinähän se oli. Ai pojat. Nää on niinku kaikista parhaimpia nää repäsykorkkisysteemit. Vaikka sen puolesta onhan se tämäkin hyvä saada talteen, kun jos semmoinen rehun tai jonkun muun mukana vaikka eläinte ruokintapöydälle, niin ei tämä häävi ole siellä mansikin mahalaukussa. Tekee pahaa jälkiä. On pois tätä pellolta. Että sinänsä hyvä löytö. Ja sen puolestakin hyvä löytö, että ei tarvitse kaivaa. Jos jotain oikein keksimällä keksin. Mulla on semmonen vahva veikkaus, että täällä on joku pullonkorkki. Kauheen syvällä se tuo. Huijaakohan tää mun piipparin oikein urakan. Kyllä, siellä on jotakin, ei se auta kun kuoputtaa sieltä ylös. Ai, kun on mukavan huokeita, tällaista oikein pehmeitä maata. Meinasin justiin sanoa, että kun nykyaikana, kun pellolla ajetaan niin mahdottoman isoilla vehkeillä, niin se pelto on semmoista kovaa ja kovaa paukuraa, mutta täytyy tuokin asia nyt taas unohtaa.
Tulikohan se sieltä ylös? Jos tuli, niin siellä voi olla jotakin herkkua. Se tuli ykkösellä ylös. Lähetään etsimään sitä tuolta. Tällä vehkeen. Saadaan etsiä sitä niinku varmaan. Meinasin sanoa, että saadaan etsiä puoli vuotta, mutta... No, missä hän on? Kato siellä. Rautamato. Pitää syödä tuo sitten myöhemmin. Heitetään se tuon. Mä hukkasin, se löytyi niin aluksi komiasti piipas ja nyt ei missään. Onko se tuo? Nuo olematon. Mikä ikinä sä oot? Kerro mulle Len. Mulla ei ole hammasharjaakaan mukana. No tämä on jotakin turhanpäiväistä rautaromua taas. Hyvin kevyttä tämmöstä. Liekö jotain hammastuupia tai jostain tämmöisestä muusta vastaavasta. Tai sitten se on kivikautinen palvontaväline. Niin mä veikkaan. Eikä se auta kun laittaa monttu umpe. Niin siinä justiin tossa höpäin sitä, että nykyaikana ajetaan isolla vehkeellä, että äkkiä ne pellot tamppaantuu semmoisiksi koviksi ja liian tiivihiksi, kun ennen aikaa se on hevosella ajeltu. Mutta ei näköjään tässä tapauksessa, oli oikein mukavaa kaivaa tuollaista pehmiää maata. Mikä? Mikä siellä on? Vähän vikisee, mutta... No en tiedä, kyllä se vikisee aika paljonkin, mutta taitaa olla kakkeli. No vois nyt, piippari kyllä nyt huutaa, mutta ei se nyt ihan ilosta kilju. Eikä saata kuin kaivaa. Kaivetahan tuohon nyt semmonen täältä ihanaa pehmeästä ja huokeasta maaperästä. Miten mä sen sanonkaan. Kaiveta, iso monttu pitää aina kaivaa, niin mitä isomman kaivaa, niin sitä vähemmällä työllä selviää. Eikö, miten se meni? Otetaanpa sieltä. Jaha, se ei halunnut vielä löysyä. Tämä on niinku melko hyvä merkki jo siitä, että älä tee mun kaivaa enempää, että kun joudut toisen kerran kuoputtamaan. Tai se vaan johtui siitä, että mä kaivoin liian matalan montu. Mihnähän on? Kyllä se nyt vieläkin lupaa tää meikäläisen piippari oikein kaikkien aikojen löytö, eli herkku löytö. Ai tossako se meikäläisen herkku nyt on? Voi hyvän tähden sentään. Mikähän tämäkin lienee? Siinä on tommonen reunus hieno ja jos joku osaa tästä palasta sanoa saman tietä, mikä on kyseessä, niin aikamoinen tietäjä on. Pidetään sitä siinä näytillä, niin saattaa ihmetellä ja yrittää kertoa sitä meikäläiselle. Mä väitän, että siinä on 1400-luvulta silmälasin kehys. Se on sitä samaa mallia, mikä oli aikoinansa Kekkosella.
Ihmeellisiä härpäkkeitä täältä nousee. Melkein voisi taas se pistää itselle tavoitteeksi, että jos nyt edes yhden kolikon löytää, niin olisi tyytyväinen, mutta se voi olla tietysti, että tänne ei ole yhtään kolikkoa keneltäkään tippunut ikin. Silloin niitä aika vaikea löytää. Ja heti siinä vieressä on jotakin. Se on niinku... Heti meikäläisen kuulokkeeseenkin kuuluu niin ruma ääni, että siellä ei voi olla mitään hyvää. Se on niinku selvä asia. Siellä on jotakin täydellistä ropalesta. Saa viedä suoraan tonne. Mä tänään ison läjän vein tuonne metallinkierrätykseen tavaraa ja taitaa tulla tästä samaa romua. Oho! Tuo lapio piippaa kyllä komiasti. Tuossa se muka johonakin on. Ei ainakaan nyt heti silmää osu. Jos täältä löytynyt se hopiakolikko. Kattokaa, kun on lihava. Lihava matokin täällä. Voikohan näitä kastematoja silittää, että ymmärtääkö ne sen päälle mitään. Pistää se tuonne monttuun. Missähän on? Onko tässä päällä? On se. Mitä ihme? Se on kyllä kumma, kun sitä ei nyt taas sitten niin löydy kerran. Kauhia. Vai olikohan se sitten niinku... Huijasko tämä laite? Kerta kaikkiaan. Kokeillaan tuolla. Ei siellä. Ei siellä ole mitään. Mihin se meni? Sehän huijas mua mennen tuolla. Kauheasti se piippasi ja ulvo tos äsken, mutta nyt ei mitään. Turhaa työt. Santa Maria. Haudataan. Pistetään monttu piilo. En tiedä, olisiko siihen ottanut sitä lapia. Tällaistakin. Tällaista tää on aina. Se on aina, kun lähtee aloittelijoiden kanssa matkaan. Näin sinä käy, ei mitään ääntäkään. Tuo mukaan, ettei se unohdu. Oho! On kyllä niin puhuras ääni tos piipis, eli huitelee toi ID-luku 80 pintaa ja yleensä se on ollut kolikko. Mutta tuo edellinen tyhjän kaivaminen, niin se vähän kummittelee mielessä, niin voipi olla, että ei siellä ole mitään. Voipi olla, että ei löydy mitään, ainakin joku kova siellä, löysin kive. Ainut kivi tästä pelota, ei täällä kyllä niitä kiviäkään ole. Ja kuoputetaan niin, niin syvälle, että se tulee pari kiinalaistakin vastaan. Nousikohan kerran? Sitä ei tiedä. Mutta pian sen tietää. Hyvä, ei tuolla piipannu. Eikä piippa. Tuolla piippaa. Onko se tossa pienes? Täskö multapaa, kun hän majailee? Ei, kattokaa!
Voi pojat! Nyt löytyi kolikko. Täällä on kolikkoja Samperi soi. Oho! Siinä näkyisi olevat, siinä on kolme tuommoista kruunua. Ja tuolla on tommonen vaakuna. Eli kyseessä on joku öörekolikko ja veikkaisinpa, että 1700-luvulle mennä. Että kauhean huonossa kunnossa se on. Huonoon kuntoon päässyt. Että mä en tiedä, että oiskohan, jos mä nyt oikein väärin katsoisin, niin voisiko tossa olla 1710? Se on mun veikkaus. 1710 tai 1740. No se on tämän reissun, niin kun sellainen tavoite tuli tos suoritettua ja näköjään ainakin tuo lukema pitää hyvin paikkansa näissä kolikkolöyröissä. Ai ai, tulipas sitä oikein reipas ja hyvä mieli. Nyt on hyvä katsoa, että se vihdoin viimein löytyisi, kun meikäläisellä ei ole osunut kertaakaan kohdalle tätä hopia markkoja tai hopeapennejä. Eli näitä 1800-luvun kolikkoja suomalaisia. Onhan tässä jonkun verran piipparoimista niin kuin yhdelle miehelle. Mutta mä veikkaan, että mä tässä sen 2 viikkoa oikein ahkerasti piipparoin, niin mä oon joka sentin täältä mennyt läpi. Tai sitten ei. Ja tässä on aika mahdoton sarka, että ei aivan pian kyllä tuu tämä katteltua läpi. Tässä on mulle moneksi kuukaudeksi ja hyvä, ettei moneksi vuodeksi homma. Se on aivan mahdoton alue tässä. Mutta ei se haittaa, että on niin pirun lähellä, niin se on mukava lähteä piipparoimaan. Tuon pitempään kyllä ollut aika hiljasta, ei oikein mitään osunut haarukaan. No rautaa nyt on tietysti ollut aika paljon. Ja eli huonoa signaalia lykännyt suurimmaksi osaksi. Ei edes korkeja ole löytynyt. Ja heti kun pääsin sanomaan, että ei ole korkeja löytynyt, niin oiskohan tos korkki? Siis miettikää nyt, että se on 90 toi ID-lukema. Siis 90, siellä on jotain järkyttävää hienoa. Ja hiton kirkas ääni korvaan tuossa. Kyllä se on pakkohan se on kaivaa ylähän, mutta se oli niin puhuras ääni ja korkea toi lukema, että siellä on kyllä nyt veikkaasinpa niin alakon korkki. Se on mun veikkausta. Sitten siellä on se joku 100 vuotta vanha kultasormus. Kilon painonen. Siellähän jossain on. Jaa, mitäpä veikkaat sieltä löytyy? Romu. Hän on siellä. Hän ei oo enää siellä. Mihin se kato? Mikä hitto? Los kolikko, kattokaa. Ei ku. What is he? Putsataan. Harmi kun ei oo hammasharjaa mukana. Ei se oo kolikko, kun se on nappi. Aika iso nappi ja suhteellisen vanhakin nappi. Kyllä se niinku hämäs aika lailla sillä, että se olisi voinut kolikko olla.
Muotokin on justiin sen näköinen, että pitää sitä vähän putsailla, jos sieltä tulisi jotain kuvaa. Se on vähän tommonen erikoinen, kun se on niinku kupilla tuosta keskeltä. En tiedä, onko tarkoituksella vai minkä takia, mutta onhan se harmittava juttu, kun ei ole harjaa. Mutta siinä on nappi, että tää on nyt aika lailla tässä haarukoinut tätä peltoa edes takaisin, niin katsotaan nyt, rupiaako pikkuhiljaa löytymään jotakin semmoista hotspottia tai vai onko sitten koko pelto täynnä löytöjä siellä sun täällä. Siinä on meikäläiselle koko syksyksi urakkaa, että mä oon sen päättänyt, että 10 löytöä, parikymmentä löytöä mä tästä kuoputan ja sitten mä lopetan. Ja kuvaan taas uuden videon. Tästähän pellosta saa tehtyä 50 virheä. Ai että. Mutta pitää nyt kokeilla, jos olisiko tässä ympärillä jotain lisää. Sittenhän se voisi äkkiä olla semmonen homma, että tässä on joku asumus ollut tai joku touhupaikka. Esimerkiksi lato tai joku sellainen. Ja siihen ympäristöön on sitten tippunut kaikkia nappeja ja rahoja ja kolikoita. Mitä ihmettä? Sieltä annetaan kyllä niin rumaa lukemaan, että se voisi olla kolikko, mutta se voi olla kyllä rautaa. Tuo lukema on kumminkin sen verran iso, että mä sen kaivan ylähän vaikka. Ja se on tuon syvälläkin vielä. Eli kun se puhutaan, että se on tuo 10 tuumaa, eli 25 senttiä syvällä. Niin. Ei se välttämättä ole kuin pullon korkki. Kuka niin syvälle pullon korkki saisi menemään kuin 25. Varmaan se kyntöalue. Se on ihan kätevä noita monttuja tekemään. Tai kai. Mitä ihmettä? Löysinkö mä aarre aikuun sieltä heti? Vai löysinkö mä taas kive? Kukaan ei usko, että mä löydän täältä kiviä. No en mä sitä ainakaan sitä aarretta löytä. Kauhean hyvää lukemaa se antaa sieltä. Sen puolesta vois. Siellähän on. Otetaan Hanipöön istutuslapi. Voi pojat. Vihreää kultaa. Tämä on niinku parasta. En yhtään osannut edes epäillä tämmöstä täältä nousee. Repääsyy korkki. Missähän limpparis tällaista on ollut. Sen verran räkäinen ääni, että en tiedä, pitääkö edes kaivaa ylä. Mutta kaivetaan nyt. Sen puolesta sillä ei ole enää väliä, että mitä sieltä nousee, kun mä oon jo tavoitteen niin sanotusti saavuttanut ja löytänyt rahaa, huurmykkä, eli yhden koliko ja napi. Ja ne on ne tietysti aika hyviä löytöjä ne, sen puoleen. Ei saa sanoa, että olisi huonoja. Ja kuten mä sanoin, niin pitää kaivaa aina Kiinaan asti. Kiinat. En tiedä, menisikö jos tästä kaivaa, niin Kiinaan asti. Kuten mä arvasin, niin
Ei, se on aina vaan muka siellä. Hyvin ärsyttävää ruoputtaa jotakin pullonkorkkia jostain puolen kilometrin syvyydestä. Ärsyttävää. Muistinko mä sanoa? En tiedä mikä täällä ikinä vaan mahtaa olla. Voi hyvän tähän. Vai onks aina vaan Ramon? Onks aina vaan makaamassa siellä? Kyllä tämä menö. Missä hän on? Se nyt mukaan vinkuus tuohon monttuun, mutta ei kai se siellä ole. Okei. Ei hyvän tähän. Mitä se huuti täällä? Aivan kauhea. Älämölön pitää ja mitään ei oo. Voi luojan tähden sanon minä. Kyllä se niinku kiven komaa väittää, että se tuolla on, mutta jos täältä jotain löytyy, niin jotain järkevää, niin mä lopetan tämän homman tähän ja lähden kotiin syömään ja nukkumaan. Eli käytännössä menen istumaan koneelle ja vahtaa jotain turhanpäiväistä YouTubesta tai jostain muualta. Ei se nyt tuon syvemmällä voi enää olla. Minkä mä löysin? Kauheen syvä. Älä oo pullonkorkki perkele. Mikähän? Mikä ikinä sä oot? Siinä on solokeli, oisko? Hevosen solokki. Jo oli syvällä. Niin mä sen päättelen, että hevosvehkeitä. Laitetaan se tuonne jemmaan ja katsotaan. Se on ton verran syvyyttä, eli reilu 30 senttiä, niin se on aika syvällä. En uskonut, että se noin syvällä voisi olla, mutta... Ja lapiokin kaatuu, tästä tuu yhtään mitään. Koti ja koppaan maatappi. No kyllä mä nyt yhden vielä... Yhden nyt ainakin etsin vielä. Eli hetken päästä mä otta lampun valos tää. Tää kyllä vähän sen puolesta kielistä, tässä on joku rakennus ollut. Tässä on tosi paljon rautatavaraa ja siinä on jotakin herkkua. Siinä täytyy olla herkkua. Niin mä epäilen. Pyyhitä sitä oikein. Kakkat pois. Oi pojat. Nytkö mä löysin se. Roomalaisen kultakoliko.
tällaisesta pellosta alavudella. Kuvitelkaa mikä säkä. Kuinkahan se on tännekin joutunut. Tässä oikein pitää samalla kun sitä kaivaa tuolta ylä, niin oikein miettiä, että kuinka on kulkeutunut roomalainen kultaraha tänne alavuudelle peltoon. Tai sitten ei. Se voi olla se ei vaihto. Noin ikkä. Oi siellä se mu. Mitä onko se? Mitä kaikkea? Siellä on niitä monta. Siellä on tuhansia niitä. Ei kyllä näy, mutta kattokaappa, pääsette todistamaan kuinka kultakolikko löytyy. Rautamato siellä nyt ainakin on. No. Mitä ihmettä? Kattokaa. Hopea kolikko. Mikä ihmettä, että se täällä, mitä tämmönen raha täällä tekee? Ei herran jestas. Siis tämähän on puolalainen kolikko. Ei oo tällaista tullut kyllä vastaan. Sloty lukee ihan selvästi. 1840. Saahan sitä nyt niinku ihmetellä, että mitenkä tämmönen puolalainen kolikko on kans joutunut tänne keskelle alavuutta. Voi pojat, en oo tällaista. Tämä on ihan hito hieno löytö. Eihän tässä malta ollenkaan lähtiäkään. Ja vielä suhteellisen hyvä kuntoinen, niin raha. Ai, ai, ai. Voi, voi, voi. Sehän oli mahtava. Oi, persku. Onkohan siellä lisää? Pitää melkein mennä läpi. Tämähän niinku vaikuttaa pikkuhiljaa semmoiselta pellolta, että täällä kannattaa mennä vähän tarkemmin. Eli nyt mä oon mennyt sillä harppojen sieltä sun täältä, niin ilman mitään järjellistä järjestystä. Ja nyt tosiaan rupeaa tollasta löytymään. Ja tuoskin oli äsken semmonen ääni, niin kuin joku kenguru olisi. Ja siellä on taas jotakin, mutta pakko se on kaivaa ylhä, kun tuo äskenen oli niin kauhean ruma ääni. Ja on se täskin ruma ääni. Ja ihan pinnas. Eikä se nyt tota niin, ei kai nyt toista löydy. Jos löytyy, niin voi herra jestas. Nyt oli kyllä löytö toi äsken. Ei juman kaute, en olisi uskon. Aika lailla, tai äkkiä voisi sanoa, että se on yksi hienoimpia löytöjä pellolta, mitä mä oon löytänyt. Ja niinku erikoinen. Siellähän jossain on. Kokeillaan sitä konttia siellä. Missä hän on? Pakko mennä oikein laajalta alueen. Se väitti, että se on pinnas ja ei täällä kyllä mitään ole. Ja päälläkin se on. Eikä saata kun kaivetaan sitten sinne semmonenkin monttu, että ei mitään raja. Tai se voi tietysti auttaa, kun etsii oikeasta kohtaa. On se niinku kumma.
Erikä nyt kaivetaan, vaan sieltähän se löy. Rautapalikka. Siinä on naula. Tämähän on kuulkaapa varmaan aarrearkun kanssa. Tuossa on naulan reikä ja jumalauta, täällä on kuule aarre kätkettynä. Nyt mä löysin sen kannen. Voi pojat. Tai sitten ei. Saattoi olla aivan jostain muusta, mutta kyllä siinä naulat oli ollut. Peitetään kuoppa. Mutta se oli niin lähellä tuosta kolikosta, että sen puolesta olisi voinut ajatella, että siellä olisi vaikka mitä. Huhhuh. Virran pois vehkeestä. GoProsta ja kaikista. Johan oli löytöjä. Mä siis, jos mietitään, niin mä tästä menin korkeintaan semmosen. Mä pistelin sinne sun tänne, eli mä tein semmosia vähän pistoja tässä päällä. Niin, elikkä erittäin tota niin epäsäännöllisesti tuli etsittyä tätä pelto, niin miettii, että mä löysin kaksi kolikkoa napin hevosen näitä systeemejä. Niin mitä kaikkea täältä vielä löytyy? Nyt joutuu kumminkin lopettamaan tämän videon tähän ja mennä syömään, kun Hanipö oli tehnyt mulle oikein herkkuruokaa viimeisen päälle. Lähetti mulle kuvankin, että kuinka uunis ne oli päristymässä ja käristymässä hirven, hetkinen sanoi, hirveen jauhelihaa, sisällä on lastenkoskiaa, eikö siis koskenlaskiaa sisällä, eli semmoisia juustotaskuja, oikein lihavalle pojalle sopiva. Niitä muutama ja 2 litraa maitoa, niin saa mennä koppaan maate. Mutta meikäläinen yrittää tässä olla oikein kätevä ja näppärä ja yritän liittää näiden löytöjen kuvia, jotka täällä pussukas on, niin tähän videolle. Eli jos ei niitä ole, niin mä en ole osannut tai sitten mä en ole jaksanut. Eli mitä ilmeisemmin se on niin, että mä en ole jaksanut. Se on se yleisin syy. Mutta ei kai siinä sen kummempia lätinöitä, että nähdään ensi kerralla uudella videolla. No moikkuli moi! Voi herran jumala. Mikset sä sammu? Karretti häjyilee. On se niinku kumma. Järkyttävää. Ah, ja sitten kun se sammuu, niin mä sen käynnistän. Oh!